fitnessurheilussa parasta on ehdottomasti se monipuolisuus ja se, että pystyy tehdä niin kuin ihan milloin haluaa ja mitä haluaa. Että ei ole pakko niin kuin aina mennä salille ja aina, että voi niin kuin mennä vaikka lenkille tai uimaan. Niin kuin, että just, että ei tarvitse tehdä yhtä samaa, vaikka kulma soutuu joka päivä. On kyykkyä, on maastavetoa. Ja pystyy tehdä yksin, pystyy tehdä muiden kanssa. Että monipuolisuus ehdottomasti. Hyvä treeni on ehdottomasti hikinen, tehokas ja semmoinen, että sen jälkeen on niinku semmoinen kaikkeessa antanut fiilis, että ei enää niinku jaksaisi treenata, että haluaa vaan sitä ruokaa sen jälkeen.
tärkeimmät asiat fitnessurheilussa on ehdottomasti terveys, että pysyy hyvässä kunnossa henkisesti kuin fyysisesti, monipuolisuus, että on viihdykettä, tekemistä, nauttii siitä, mistä tekee, että ei ole koskaan tylsää. Ja totta kai se, että näyttää hyvältä ja tuntee olona hyväksi, että myös se tunnallinen puoli kanssa siinä. Kulttuuritalolla fitness-klassi huhtikuun 22. ja 23. päivä. Ja silloin 22. päivä on Body Fitness Juniorit ja 23. päivä sunnuntaina on sitten yleinen sarja Body Fitnessissä ja meidän siihen pisimpään sarjaan.
kaikille seuraajille oikein mukavaa kevättä. Kulttuuritalolla nähdään sitten huhtikuussa ja hankkikaa liput ajoissa, koska ne tulee loppumaan kesken. Kiitos.